hyvää tiistai-iltaa kaikille. Kello on nyt 20:08. Mä olen himassa, mä juon kahvia, mä otin äsken pienet päiväunet, mä olen aamulla ollut töissä. Illalla pitäisi mennä jäälle vielä todelliselle lepakkovuorolle. Uskokaa tai älkää, tää video on sellainen video, että mä en edes tiedä mikä video tää vielä on, mutta mä olin ihan tässä himasta jaksa vaan tällä ja sit mä ajattelin, no niin nyt kamera vaan pyörii, niin mä löytän minilekerää nyt vaan käyntiin ja mä kerron teille pari tarinaa. No niin, tuli ihan tällainen juttu äsken vaan mieleen, siis oikeesti mä kerron nyt ihan vaan tarinat, mitä mun tulee just nyt mieleen, mutta siis mun tulee oikeesti semmonen juttu mieleen. Mun hyvä frendi, kenen kanssa me ollaan oltu frendejä lapsuudessa ja vieläkin ollaan frendejä. Se pelaa vähän korkeammalla tasolla tällä hetkellä kiekkoa kuin meitsi. Ja me oltiin pitkään aina puhuttu, että olisi siistiä pelaa samassa jengissä. Ja me yksi kausi pelattiin sit samassa jengissä ja sit totta kai kun me oltiin aina pelattu katulätkää kaikkea kimpas junnuna, niin mä ajattelin, että ei vitsi, että olisi tunnelmaa pelaa samassa kentässä. No sitten me pelataan samassa joukkueessa, totta kai me oltiin kopissa tutkaparia kaikkea ja sit meillä on tyyli joku ihan, onks meillä joku se ensimmäinen tai toinen tai kolmas, ja jotain ekoin reenimatseja niinku syksyllä. Meidän coachi laittaa samaa kenttää meidän. Me ajateltiin, että nyt on niinku elämäntilaisuus oikeesti. No sitten ensimmäisiä vaihtoa, sitä kyseinen äijähän on paljon parempi ollut aina pelaa kuin meitsiä. Tää on mullekin hieno tilanne, nyt päästään tän äijän kanssa samaa kenttää näin poispäin. Ja sit niinku me ollaan samassa kentässä, me ollaan ykköskenttä, samassa kentässä, samassa joukkueessa pelataan ekan kerran, tai oltiin pelattu joskus junnun panakin. Mut sit tuli vähän vanhempa uusi tilaisuus ja se oli hienoa ja kaikkea. Me oltiin aina vapaa kimpassa. No se on sitten ensimmäisiä vaihtoa tässä reenimatsissa me päästään. Eka vaihtoa, niin me ollaan 2-0 hyökkäyksessä. Se avautui se tilanne jostain vasemmalta puolelta ja se toi frendi painaa vasemmasta laidasta sisään, mä painan oikeasta. Meillä on 2-0 tilanne. Se frendi näyttää, että se vetää veskalle. Se syöttää mulle 2-0 tilanteeseen. Mulla on aivan tyhjä maali. Se veska meni ihan siihen, se luulee, että mun frendi vetää. Mulla on tyhjä maali. Ensimmäinen vaihto, samassa ketjussa, samassa joukkueessa. Mä vedän kiekosta ohi. Se syöttö tuli suoraan lapaa, hidas syöttö, mutta mä tiedän, mä puristin liikaa maalia. Mä vedin kiekosta ohi! Siis ei mikään ole säälittävämpää kuin vetää kiekosta ohi. No ei siinä mitään, mä mun mielestä istuin vielä kolmannen pelin viltissä sen jälkeen ja ei me sit pelattukaan enää samassa kentässä ainakaan muutamaa matsia tai koko kaudella. Että se oli kyllä jotenkin, se oli jotenkin niin säälittävää jollain tapaa, että miten mä pystyn vetää kiekosta ohi tollasessa tilanteessa. Kun se oli hyvä, kun se tilanne oli semmoinen, että nyt samassa kentässä ykkösketju, Jake painaa ykkösys, nyt mennään churn up. No ei menty todellakaan churn up. Mä tulin keittiöön nauttimaan kupin kahvia. Joo, mulla alkaa jäät tossa vähän ajan päästä. Eilen oli maanantaipäivä ja viikonlopun jälkeen aina mulla on semmonen, että mä haluan urheilla paljon. Niin ei päässyt nyt urheilemaan, niin kiva, että pääsee nyt niinku ottaa niin sanotusti nesteet pihalle. Kuonot, taas mulla menee sanat sekaisin. Kuonot sekaisin. Kuonot liikkeelle siis. Maanantai kunnias, mutta nyt pääsee hikoilleen, niin hyvä fiilis. Pitäis ottaa safkaa vaan tehdä, mä en tiedä mitä mä oikein tekisin. Vois tehdä vaikka kananmunan paistaa! Vois tosissaan kananmunan paistaa, mutta veikkaa kyllä, että en jaksa, mutta toisaalta mä oon kyllä pakko paistaa. Ja minä vaan sen nyt paistaa yhden kananmunan, koska minun on pakko. Minun on pakko paistaa yksi kananmuna. Ja vaan sen takia, että minä jaksan sitten luistella jäällä. Sata shottia olisi lyöty pöytään. Elikkä siis mun pitäisi saada ensinnäkin uusi puhelin. Mun iPhone lakaa niin paljon, että siinä ei ole mitään järkeä. Se on takata, se lasi on vähän rikki. Se on mikään IG alkanut lakaa. Se ei ole kauhean kiva. Käykää tsekkaa meikäläisen Instagrami. Se löytyy nimellä Jaakko Parkkali. Instagrami lagaa, sit mennään vähän sovellukset lagaa just kun sä oon etusivulla ja sä painat jotain, tiiätsä, sä painat jotain sovelluksen merkkiä. Meen Instagramiin, meen viestejä ihan mihin vaan, niin se on alkanut lagaa. Se on kun silloin kun puhelin lagaa, niin se on aina se on kauhean kiva, koska kuitenkin puhelin on niin iso osa mun elämää ja varmaan monen muunkin, koska sitä tulee aika paljon näprättyä somessa pyörittyä, niin se on ihan ymmärrettävää, että ärsyttää, jos se lagaa. Hei, mä voin sitä nyt kananmunaa, että mä lähden hallille. Tää oli tiistai-illan vlogi. Nää seuraavassa videossa. Moi moi ja ciao ja hei hei.